sitten Tommi Vuorinen OneCoinista, eli OneCoinin maajohtaja, joka kenties huutaa meille puhelimessa hiljaa paviaanit. Näin kävi viimeksi, kun hän oli vieraana, mutta Tommi Vuorinen, ihan mielenkiintoista kuulla miehen tämän hetken kuulumiset, kun kesä tässä on nyt sitten eletty ja eletään syksyä. Ja miten on lähtenyt liikkeelle? Silloin kun Vuorinen kävi täällä, niin silloinhan tilanne oli se, että OneCoin-pörssi oli vasta avautumassa Suomessa. Silloin väläyteltiin mahdollista audienssia Bulgariaan, jossa on isot serverihuoneet, jotka louhii tätä kryptovaluutta OneCoinia. Siinä mielessä, missä esimerkiksi tämä Bitcoin on ärsyttävästi jakautettu ympäri maailmaa ja hajautettu niin, että kukaan yksi henkilö ei voi sitä valvoa, niin OneCoinissa kaikki on turvassa. Niin. Ihan omilla servereillä. Joo, ja OneCoin toisin kuin Bitcoin, niin Bitcoinhan ei tarjoa mitään koulutuksia edes tämän valuutan käyttöön. Niinpä. OneCoinissa sentään on sellainen hyvä tekemisen meininki, kun hurrataan jälleen lavalle erinäköisiä puhujia. Mä en tiedä, onko sä ollut koskaan puhumassa tällaisessa, ootko sä ollut verkostomarkkinointikokouksessa ainakin? Mä en ole kokouksessa varsinaisesti ollut. Mua on monta kertaa yritetty silloin aikanaan värvätä, milloin pesuaineita myymään ja milloin jotain lukkoja. Joo. Mutta tällaisessa hurmoshenkisessä kokouksessa en ole ollut paikalla. Valitettavasti se olisi kiva lisätä tämmöiseen kokemuspiiri-CV:hen. No niin. Mä oon ollut juontamassa yhdessä tällaisessa tapahtumassa, missä eri puhujia sitten piti saada lavalle. Ja siellä oli siis Riku ja Tunna esimerkiksi puhumassa ja näin. Ja ihan niin kuin, ne ei liittynyt niin kuin verkostomarkkinointiin ne puhujat sinänsä. Joo. Mutta heitä kun esitteli lavalle, niin täytyy sanoa, että niin tämä on ehkä paras yleisö, mitä on koskaan ollut. Nyt mä tiedän, miltä tuntuu jostain lestadiolaisesta, kun se nousee omiensa eteen. Niin kuin näiden suviseurojen esimerkiksi päälavalla. Siis se suosion osoitukset, niin nehän on varsin hurjat. Ja missään ei yleisö ole niin hereillä kuin näissä verkostomarkkinointikokouksissa. Joo, mä voin kuvitella, mä oon nähnyt jotain videopätkiä. Ensi sekunnista lähtien tyyliin jengi niin kuin nousee seisomaan ja huutaa ja taputtaa niin paljon kuin lähtee. Se on heti sellainen niin kuin vetäreempi tunnelma. Muistatko aikanaan, kun yhdessä katsottiin sellaista DVDtä, jonka olin eräältä Radio Rockin kuuntelijalta, jonka nimeä en muista, kiitos hänelle. Hän ihan lähetti, Autobonus oli tämän dokkarin nimi. Kyllä, se oli todella synkkä. Sieltä 2000-luvun jostain alkupuolelta. Joo. Kertoi Mikkosen pariskunnasta, joka lähti tähän Golden Products huumaan silloin 90-luvulla. Ja siellä oli pientä pätkää Oulussa järjestetystä hurmoshenkisestä kokouksesta, jossa Mikkosetkin olivat puhumassa. Ja sitten kun alkoi soida Jukka Kuoppamäen Sininen ja valkoinen, niin Amerikasta saakka tullut guru otti tämän Suomen lipun ja lähti heiluttamaan sitä siellä lavalla. Ja voi taivas, koko yleisö nousee seisomaan ja mulla alkaa vähän tulla myöskin tällaiset, niin kuin tiedät sä, liikutuksen kyyneleet. Heikelä Korporaatio. Olemisen sietämätön keveys. Kaikki, jotka bisneksestä jotain ymmärtää, tietävät, että money never sleeps. Sehän on kerrottu jo amerikkalaisessa elokuvasaagassakin. Nyt on niin, että OneCoinin kalifaatista kuuluu kummia. Olisi mahdollisuus käsittääkseni lähteä Bulgariaan vähän katselemaan serverihuoneita. Hyvää huomenta OneCoinin Suomen maajohtaja Tommi Vuorinen. No hyvää huomenta, hyvää huomenta. Mitäpä kuuluu Pirkanmaan vapaakauppavyöhykkeelle? Kiitos, oikein hyvää. Sikäli mikäli täällä ehtii olemaan. Niin paljon bisnestä, että vissiin ei paljon himassa luuhata vai? Maailmalla mennään. Mikäs muuten OneCoinin tilanne tällä hetkellä on? Silloin viimeksi, kun kävit vieraana silloin keväällä, OneCoin-pörssi oli juuri avautumassa seuraavana päivänä ja niin poispäin. Mutta mikä on tämänhetkinen tilanne? No tämänhetkinen tilanne on oikein hyvä, eli myyntihinta on 1,85 € kappale ja ostohinta 1,95 €. Pörssikauppa käy kiivaana ja tosiaan niin kaikki on kunnossa. Okei, mikäs sulla oli oliko se niin, että Petteri Järvinen ei suostu lähtemään nyt sinne Bulgariaan kuitenkaan katsomaan niitä serverihuoneita, vai mitä se menee? No hän nyt ei sitten tällä kertaa ainakaan halua, että asiasta on keskusteltu ja hän olisi mahdollisuus tavata omistaja Ruja Ignaatova ja lakijohtaja ja IT-osaston pomoja auditoija henkilökohtaisesti. No niin. Vähän ihmetyttää, että miksei kaverista sitten on lähtijäksi, että ei ainakaan kannata hirveästi olla jotain mieltä asiasta, jos ei halua asioita selvittää. Lisäksi mä oon toimittanut hänelle laillisuuslausunnon liittyen bisnekseen, nimittäin me saatiin sellainenkin Saksan markkinoille suunnattuna ulkopuoliselta toimijalta, Schülenberger Schenkiltä,
joka on hampurilainen lakitoimisto. Se on julkaistu nyt kesäkuussa ja lisäksi mä toimin myöskin auditointiraportin Semper Fortisilta kautta Maurice Nilsson Nationalit tälle Petterille, että hän voi ihan siitä suoraan katsoa jokaisen Colliton auditointiin liittyvän raportin. Joo. Mikä tämä oli laillisuuslausunto? Kyllä, laillisuus legal opinion englanniksi, eli se tarkoittaa ulkopuolista auditoijaa lakiasian toimistoa, joka on selvittänyt markkinointijärjestelmän ja antanut siitä lausunnon. Joo. Okei, ja Ruža Ignatovaa pääsisi tapaamaan, ja sitten oliko joku IT-osaston pomo myös? IT-osaston pomo, lakiosaston pomo ja auditoija, joka on siis erillinen toimija. Kun Tommi Vuorinen kävi täällä vieraana, oli puhetta myös, että Mastercardeihin on tulossa ominaisuus, joka konvertoi kaikki OneCoinit euroiksi, dollareiksi ja vähän muiksikin valuutoiksi. Mitä sille hankkeelle kuuluu? Kyllä, se on menossa eteenpäin ja todennäköisesti tämän vuoden puolella vielä tapahtuu. No niin. Eli asiat menee juurikin niin kuin on kerrottu. Ja lisäksi voin kertoa senkin, että olin yhtiön lakiosaston pomon kanssa keskusrikospoliisilla 5 tuntia tässä pari viikkoa sitten selvittämässä asioita. Eli ihan vapaaehtoisesti pyynnöstä menimme sinne ja käytiin asiat läpi. Ja nyt pitäisi alkaa olla myöskin viranomaisilla oikea ja aito käsitys siitä, mitä OneCoin on tekemässä. Innostuiko KRP-miehet myös itse louhimaan? No toivon mukaan, mutta katsotaan nyt sitten, mitä aika näyttää. Mutta todellakin niin kun tämä asia tehdään kunnolla ja sen verran vielä verotuksenkin silmällä pitää, niin ensi viikolla lähtee keskusverolautakunnalle myöskin sitten pyyntö antaa ohjeistus joka asian verotuksesta Suomen maassa ja markkinoilla. Että No niin. Siinä on selvät ohjeistukset siihenkin asiaan ja pyynnöt sitten hoitaa asiat kuntoon. Että Joo. me tehdään nämä asiat niin kuin pitää, että Heikelällekin vaan terveisiä, että nyt Paviaan ilmeisesti alkaa olla hiljaa. Aha. Niinkö? Kyllä toi niin kova bisnes, toi niin saatanan kovaa bisnestä toi teidän OneCoin. Tervetuloa. Ihan hirvittää tommonen. Mut kuule hei, me otettiin tuossa Petteri Järvinen varuilta mukaan, jotta kuullaan, miksi tää Luopio ei suostu lähtemään. Hyvää huomenta korporaation ATK-asiantuntija Petteri Järvinen. Huomenta. Minkä takia Bulgaria ei kiinnosta? No kyllä sitten kiinnostaa, jos oikeasti pääsee katsomaan serverihuoneita. Kysehän on siitä, että tähän asti on tarjottu mahdollisuutta keskustella näiden henkilöiden kanssa, joiden tätä kuviota mä pidän, anteeksi nyt vaan, täysin epäuskottavana ja toimimattomana. Mä voin ne samat kysymykset esittää sähköpostilla ja saada niihin vastaukset. En mä näe mitään lisäarvoa siinä, että lähdetään Bulgariaan kuuntelemaan niitä päätekijöitä. Mitäs jos Petteri sut viedään serverihuoneeseen, niin sä seuraavana päivänä kerrot, että joo, että se oli serverihuone, mutta siellä ei varmaankaan louhittu OneCoin. No ihan turha sun jatkaa tätä samaa sepittelyä, koska siinä ei ole mitään perää. Serverihuone on kuitenkin jotain konkreettista, sen sijaan nämä suuret lupaukset ja nämä tämmöinen lip service, jota tässä on, niin senhän pystyy kuka tahansa tekemään. Sille älä jaksa enää, kun meillä on kaikki kunnossa. Tule sinne Bulgariaan, niin näet nämä asiat. Sä just kerroit, että kaikki menee suunnitellusti. Näinhän nimenomaan ei ole. Sä kerroit keväällä, että tänä vuonna aukeaa OneCoinien pörssi myös ulkopuolisille. Ja nyt sä oot eilen, kun on asiasta kysynyt, niin se aukeaakin vasta ensi vuoden lopulla. Ja sehän on se ainoa asia, joka viime kädessä päättää, onko tämä huijaus vai eikö. Kyllä se OneCoinin arvoa, nouseeko se. Ja kun pörssi aukeaa, niin sitten me nähdään se. Mutta se siirtyy vuodella tulevaisuudessa. Kyllä, Petteri, me voidaan tämä asia käydä moneen kertaan läpi, jos haluat, mutta tulepa nyt sinne sitten tuonne Tukholmaan, kun se on paljon lähempänä. 14.11. siellä on kansainvälinen Skandinavian tapahtuma, 1000 ihmisen tapahtuma. Tule sinne paikan päälle vähän katsomaan, mitä oikeasti tapahtuu. Tommi Vuorinen. Siellä varmaan tapahtuu juuri se, mitä juontajat kuvat tuossa ennen uutisia, herätyskokous lestadiolaisissa, jossa kaikki huutaa, Te jaksatte, kuulkaa veljet, siellä puhua sitä soopaa ihan niin paljon. Hei, Tommi Vuorinen, sellainen tarkennus, Petteri Järvinen totesi, että se homma toimii vasta silloin, kun tämä aukeaa ulkopuoliselle se OneCoin-pörssi. Miksi näin ei ole tapahtunut vielä, jos pörssi on kuitenkin useamman kuukauden ollut auki? Edelleenkin, kuten olen koko ajan kertonut, niin me louhimme tietyn määrän valuuttaa ensin sisäisenä ja myöskin kauppapaikat ja pörssi avataan siinä vaiheessa. Miksi sisäisenä? Mikä siinä on? Onko se joku turvallisuuskysymys? Me halutaan rakentaa tämä valuutta niin, että se hyöty tulee totta kai isosti osin sille verkostolle, joka tätä hommaa tekee ja markkinoi ja vie maailmalle. Ihan niin kuin Bitcoinilla kyse on nörttien luomasta verkostosta. Minä sanoin, että se mahdollisesti aukeaa. Se, että jos yhtiö siirtää sitä eteenpäin sitä aukeamista, niin se ei tietenkään tarkoita, että se aukeaisi. Kyllä minä, Petteri, ilmoitan sinulle, kun se on auki. Älä huoli ollenkaan. Mutta mitä se, Tommi Vuorinen, Tukholmassa ei kuitenkaan ole niitä serverihuoneita vai onko? No ei serverihuoneita ole siellä. Edelleenkin voin sanoa, että serverihuoneet eivät ole mikään
matkailunähtävyys yhtään kenellekään. Petteri Järvisellä ei ole mitään merkitystä tämän yhtiön kannalta millään tavalla. Eli se ei pääse sinne serverille. Siis sä et päästä sitä serverille, niinkö? No, minusta se ei ole kiinni, mutta yhtiö on ilmoittanut, että serverihuoneet ja keskukset eivät ole julkista tietoa, ja se on ihan ymmärrettävää. No niin, eli et sä sitä suostu Näyttäkö päästämään. edes valokuvia niistä joskus? Ja, Petteri, kuule, älä huoli, asiat on kunnossa ja pääset kyllä ostamaan OneCoinia vapaasti meidän pörssistä. Malta, pidän kyllä siitä huoleen, tiedät, milloin näin tapahtuu. Pidätkö, Petteri Järvinen, siis tätä serverihuonetta kokonaan kangastuksena, eli epäilet sä, että tämä toimii niin kuin Ruja Ignaattovan läppäriltä tämä koko homma? Mä epäilen nimenomaan sitä. Serverihuone olisi jotain konkreettista, ja tähän liittyy sellaisia teknisiä yksityiskohtia, joiden takia mä nimenomaan haluaisin nähdä edes jonkun kuvan siitä serverihuoneesta, koska se kertoo enemmän kuin mitä OneCoin itse ilmeisesti Voiko Petteri olla niin, että sinä olet, meitä on siis yli 550 000 jo globaalisti, ja sinä olet nyt maailman ainoa ihminen, joka on nyt tätä mieltä, että OneCoinilla, kun on jo 60 henkeä töissä Sofiassa pääkonttorilla, ja koko ajan homma kasvaa globaalisti ja kaikki asiat, mitä on kerrottu, niin on tapahtunut. Niin sinä olet maailman ainoa ihminen, joka olet sitä mieltä, että ei ole mitään valuuttaa, ei ole mitään OneCoinia, ei ole serverikeskuksia. Voi herra jestas, Petteri. Tämä on sisäistä kuplan puhaltamista siihen päivään asti, kunnes raha oikeasti vapautuu ja sen arvo määräytyy vapailla markkinoilla. Kerroin sinulle jo, Petteri, että sinä saat ensimmäisenä tiedon siitä, kun se päivä tulee. Heikelä Korporaatio. Porvariston hillitty charmi. On niin Marjasaa, että sama vaikuttaa myös olevan OneCoinilla ja sen maajohtajalla Tommi Vuorisella. Kumma juttu, tuossa äsken oli puhelimessa hän ja Petteri Järvinen, tietotekniikka-asiantuntija, niin yritettiin saada sellaista sopua aikaiseksi, että Petteri pääsisi katsomaan serverihuoneita Bulgariaan. Ensin kutsu esitettiin, että tule katsomaan, mitkä vaan serverihuoneet, kunnes 5 minuuttia myöhemmin todettiin, että se ei ole mikään nähtävyys. Niin. Eli no eihän se, mitä siellä muuta on? Tietokoneita, onko ne jotain nähtävyyksiä? Niin. Sinne pääsi IT-pomoa tapaamaan ja sitten Ruja. Niin. Ne tulee heittää vähän läppää ja sitten käydään serverihuoneessa, mutta myöhemmin ilmoitettiin, että serverihuone on kumitettu. Joo. Mutta Petteri Järvinen toivoi, että jos hän saisi edes yhden kuvan, niin sekin riittäisi. Että ei tarvitse edes päästä sinne itse huoneeseen, vaan riittäisi pelkästään se, että näkisi yhden valokuvan. Joo. Siitä pystyisi kuulemma päättelemään aika paljon. Mutta näin. Niin. Tässä OneCoin ollaan niin kuin pattitilanteessa, näkisin. Tässä muuten löysin, kun tätä Ruja Ignatovaa lähdin vähän googlettamaan, niin löysin hauskan keskustelun. Hän väitetysti tähdittää Bulgarian Forbes-lehden kantta toukokuussa. Mutta sitten tässä on käynyt ilmi, että tämä nyt ei ihan asia olekaan näin. Aha. Juu. Onko Bulgarian Forbes vähän niin kuin Bulgarian Playboy, että siitä on oma painos Bulgarian markkinoille? No ei, vaan tässä nyt sitten joku nihilisti on ottanut yhteyttä Forbes-lehteen. Forbesiahan näköjään julkaistaan eri kielellä vähän monessa eri maassa, ja sieltä sitten Forbesista on todettu, että we apologize for any confusion. The below cover was a part of an ad campaign. Ahaa, niin, siinä se oli ollutkaan semmoista niin kuin journalistista materiaalia. Että siellä oli ostettu Ruja siihen niin. kanteen. No, ja kyllä, sitten vielä tämmöinen ilkeämielinen väite. This was not an actually issue of Forbes magazine. Heikelä Korporaatio. Always be closing. Katselen täällä juuri hienoa videota muuten Ruja Ignatovan syntymäpäiviltä Bulgariasta. Onko siellä ollut pelit ja pensselit? Näytäs vähän. Möötti virtaa ja lauluraikaa ja on tanssia. Siinä on Ruja. Iloiset ihmiset katsovat, näköjään kaikki päättyi ilotulitukseen ulkona. Ensin tanssittiin sisällä ja sitten loppuun tulee tietysti väkipakko mainos OneCoinista. No joo. Tosiaan mainittiin tuossa äsken tämä eräs keskustelupalsta, missä puhutaan siitä, kuinka Forbes-lehden kannessa oli ollut tämä Ruja. Joo. Ja kuten se jo äsken ilmaistiin, niin siis ilmeisesti kysymys oli siitä, että sellaista lehteä ei ole ensinnäkään painettu, missä tämä Ruja on kannessa. Näin käsitin. Vaan se on ainoastaan mainos, joka on liitetty mukamassa tähän Forbesin kanteen. Eli siis numeroa ei ole tullut, vaan on tehty vain esimerkiksi nettimainosta, mikä tahansa mainos, jossa siis on tällainen niin kuin havainekansi. Juu. Ja siitä on sitten maksettu rahaa. No niin. Eli kai Forbes on sitten ottanut hillot vastaan ja todennut, että
laittakaa nyt minkälainen kansi haluatte siihen No mainokseen. näköjään, hei, jokainen tietää, mikä on printtimedian tilanne nykypäivänä. niin. Pitää se ottaa fyrkka vastaan, kun sitä tarjotaan. Niin. Joo, mutta siis onhan tää huikea jengi, tää Onecoin-porukka. Entä siis, laitetaan tää Daami Forbes-lehden kanteen ja toivotaan, että ainakin osa nielee sen. Ja sitten mä luulen, että tää on todistusaineistoa kaikille niille epäuskoisille, niille, jotka pilaavat tämän hyvän liiketoiminnan. Eli ne, jotka huomauttelee sivusta, tiedäthän, kateelliset lampaat. Joo, siis kyllähän uskottavuus lähtee nimenomaan siitä, että on esiintynyt jossain tällaisessa erittäin arvovaltaisessa julkaisussa tai sitten on jäsen jossain sellaisessa määrätynlaisessa yhteisössä, joka herättää suuren luottamuksen. Joo, ja ihan sama tuossa Tommi Vuorinen aikaisemmin, kun kertoo, että meillä on sertifikaatit sieltä ja nyt on laillisuuslausunto täältä ja sitten tämä tyyppi, jonka titteli on tämä, on sanonut, että tämä on ihan ok. Ja Joo. siis mä voisin jossain vaiheessa perustaa tällaisen sertifikaattitehtaan, joka painaa vaikka 3D-tulostettuna näitä erinäköisiä diplomeja ja titteleitä aivan solkenaan kertoen, että mikä on niin kuin legit, tiedätkö? Tiedän. Jo lääkärikunnassahan moni sieltä Pietarin yliopistosta yritti. Se Esa Laihokin sieltä. Joo, sieltä oltiin valmistuttu. Sieltähän valmistui, mutta sitten kun tuli toimittaja, joka osasi venäjää, niin totesi, että Ei tämä nyt mennytkään ihan näin. Ikävä kyllä.